get ready. I'm at the bottom of the sea. Jalkapallossa ylipäätään kaikki meni ensisijaisesti puolustuksen kautta. Että jos sä päästät maaliin, se on äärimmäisen vaikea voittaa peliä. Että siinä mielessä kaikki parhaat joukkueet maailmassa, ne osaa puolustaa erinomaisesti. Barcelona, monet ei tajua, että Barcelona on ehkä yksi parhaita puolustava joukkueet maailmassa, jos ei paras. Haluaa puolustaa hyvin, mutta tietenkin mä haluan hyökkää niin paljon kuin suika mahdollista. Mun täytyy sanoa, että maalin tekeminen on se vaikein asia jalkapallossa. Että se on, olemme nähneet, että monet pelit ei pysty saamaan palloa edes tuota maalista sisään välille. Go! Se, mitä mä oon oppinut tuota valmentajana, on se, että jos ei mene hyvin maalinteko, sen enemmän sä harjoittele, sen vähemmän maalit saada itse asiassa. Että se on taito monelle pelaajalle. Sillä on sellaiset pelit, jotka ei ole välttämättä niin hyvä jalkapalloilija, mutta on äärimmäisen hyvä maalitekijä. Ja sitten on sellaiset pelit, jotka ovat äärimmäisen hienot pelaajat, mutta ei kovin hyvin maalitekijät. Eli se on tietoinen taito.